Terve, mä oon Pasi Talvitie, geologi, ja tämä on Lauhanvuori Hämeenkangas UNESCO Global Geopark. Tänään tutustutaan Kankaanpään geokohteisiin. Niitä on yhteensä 4. Hämeenkangas, Kuninkaanlähde, Iso-Keidas ja Viheräperänkeidas. Tervetuloa mukaan! UNESCO Global Geopark on maailmanperintöalueisiin verrattavissa oleva Unescon hallinnoima aluestatus, joka keskittyy paikallisiin vahvuuksiin, kestävään kehitykseen ja alueen elinvoimaisuuden kehittämiseen. Yhteensä geoparkissa on 52 geokohdetta, ja ne kattaa alueen geologisen kehityksen vanhimmista muodostumista nuorimpiin. Geokohteet esittelee alueen geologista kehitystä. Geokohteita on monenlaisia, osa niistä on hyvin helposti lähestyttäviä ja hyvät palvelurakenteet omaavia, osa taas vähän vaikeammin saavutettavia ja osa jopa semmoisia, että niihin ei ole mahdollista päästä. Geokohteiksi on valikoitu valtion mailla sijaitsevia kohteita, joilla on jonkinlainen suojelustatus. Se mahdollistaa niiden kehittämisen matkailuelinkeinon näkökulmasta. Geokohteilla on myös ympäristökasvatuksellinen näkökulma, eli näihin kohteisiin voi käydä tutustumassa esimerkiksi koululuokat tai leirikouluryhmät. Kankaanpään geokohteet on etupäässä näitä nuorempia muodostumia, eli Hämeenkangas, joka on syntynyt jääkauden aikana, ja Kuninkaanlähde ja Iso-Keidas ja Viheräperänkeidas, ne on syntyneet jääkauden jälkeen. Vaikka nämä Kankaanpään geokohteet edustaakin alueen nuorempaa geologiaa, niin se ei tarkoita, etteikö Kankaanpäässäkin olisi vanhempaa geologiaa. Muun muassa kaupungin keskustan tuntumasta löytyy ikivanhoja, noin 1900 miljoonaa vuotta vanhoja tulivuoriperäisiä kiviä, ja kaupungin keskustan alueella voi lukuisissa paikoissa käydä tutustumassa alueen graniittiseen kallioperään, esimerkiksi kaupungintalon edustalla. Meillä on Kankaanpäässä hyvin saavutettavia geokohteita Hämeenkangas ja Kuninkaanlähde. Viheräperänkeidas ja Iso-Keidas ovat puolestaan vähän vaikeammin saavutettavia, mutta ne on toisaalta maisemassa näkyviä elementtejä. Eli kummankin vierellä kulkee retkeilyreitti, kumpaankin liittyy palvelurakenteita, kuten esimerkiksi laavuja. Mutta varsinaisia pitkospuureittejä tai vastaavia ei näissä suokohteissa ole. Hämeenkangas on merkittävä geologinen muodostuma monessakin mielessä. Ilman Hämeenkangasta ja siinä Kankaanpään kohdalla olevaa mutkaa ei oikeastaan olisi koko Kankaanpäätä. Se on Jyväskylän seudulta Kankaanpäähän yltävän Sisä-Suomen reunamuodostuman läntisin osa. Se on myös kulttuurillisesti tärkeä muodostuma. Se on toiminut kulkureittinä Etelä-Suomesta Pohjois-Suomeen ja Pohjanmaalle jo satojen vuosien ajan. Ensimmäiset maininnat Kyrönkankaan kesätienä tunnetusta kulkureitistä on jo 1400-luvulta. Näitä kuivia kankaita pitkin oli helppo kulkea ja kiertää nämä ympäröivät suo- ja järvialueet. Reitti jäi kuitenkin pois käytöstä 1800-luvulta, kun rannikolle valmistui uusi reitti ja Sisä-Suomeen toinen. Suomen sodan aikana tästä vielä kulki sotajoukkoja eri suuntiin, mutta sen jälkeen Kyrönkankaantien merkitys on taantunut paikalliseksi tieksi. Hämeenkangas on luonnonmuodostuma, jolla on suuri merkitys alueen historialle, elinkeinorakenteelle ja kulttuurielämälle. Se on yksi geopark-alueen tärkeimpiä geologisia muodostumia. Hämeenkankaan synnystä meillä onkin YouTube-kanavalla hyvä erinomainen animaatio aiheesta, mutta lyhyesti niin Hämeenkangas syntyi noin 11 000 vuotta sitten, kun perääntyvä jäätikkö pysähtyi lyhyehkön kylmän vaiheen ajaksi tähän Hämeenkankaan pohjoispuolelle. Sieltä jäätiköstä virtas vesiä ja materiaalia kertyi tähän siinä veden mukana niin tähän Hämeenkankaan paikkeille. Tässä eteläpuolella kulki toinen jäätikkökielekevirta tuolta Porin suunnasta kohti Tamperetta, ja se muodosti eräänlaisen
eräänlaisen niin kuin padon tähän, eli näiden kahden jäätikkökielekkeen väliin sitten syntyi tämä Hämeenkangas. Jääkauden jälkeen Hämeenkangas oli Soininharjua lukuun ottamatta veden peitossa, mutta maan pinta kun lähti kohoamaan, niin se nousi koko kangas hiljalleen sitten kuiville. Ensin tämä oli semmoinen aika pitkä saari, ja sen saaren etelärinteessä niin oli varsin mahtava hiekkaranta, eli meillä on täältä oikeastaan Jylliltä Kankaanpäähän asti tuossa Hämeenkankaan etelälaidassa, niin siellä on hiekkadyynejä ja rantakerrostumia ja muita, jotka kertoo siitä, että siellä on meri ja aallokko sitten jyllännyt siihen aikaan. Ja jos nyt vertaa nykypäivään, niin esimerkiksi Yyteriin verrattuna, niin tämä hiekkaranta on ollut noin 10 kertaa pidempi ja 10 kertaa mahtavampi, että aikoinaan täällä on kelvannut kyllä aurinkoa ottaa. Tämä Hämeenkangas on valtakunnallisesti arvokas tuuli- ja rantakerrostuma-alue. Kokonaisuudessaan Hämeenkangas kuuluu harjujen suojeluohjelmaan, eli tämmöinen maastoa voimakkaasti muuttava esimerkiksi soranotto, niin se ei ole mahdollista tässä Hämeenkankaalla enää nykyään. Hämeenkankaan pääasiallinen maanomistaja on Metsähallitus ja nimenomaan Metsätalous Oy. Tietyt alueet Hämeenkankaasta ovat kuitenkin luonnonsuojelualueita ja kuuluvat luontopalveluiden alueisiin. Alueen pääasiallinen käyttäjä on kuitenkin Puolustusvoimat, jonka harjoitusaluetta Hämeenkangas on. Ja harjoitusjoukkoihin voi törmätä täällä Hämeenkankaalla liikkuessa. Alueella on hyvin kattavat ulkoilureittiverkostot ja Kankaanpään suunnasta katsottuna niin tärkeimpiä lähtöpaikkoja näille reiteille on Viidentien risteys ja Kuninkaanlähde. Viidentien risteyksessä varsinkin talvisaikaan on hyvin kattava latuverkosto ja sitten tästä Kuninkaanlähteeltä niin pääsee näille pitemmille reiteille, esimerkiksi Pirkan uralle. Hämeenkankaan geologinen opastus löytyy Jämiltä, Soininharjun kupeesta, eli siellä oleva reittien lähtöpiste, niin sieltä löytyy Hämeenkangasta koskeva geologinen tausta. Hämeenkangas on ehdottomasti Geopark-alueen aktiviteettimatkailun ykköskohde. Meillä on laajat reittiverkostot tässä Hämeenkankaalla ja täällä pystyy harrastamaan erilaisia maastolajeja, maastopyöräilyä, hiihtoa, koiraurheilulajeja harrastetaan paljon. Ja Hämeenkangas on myös hyvin suosittu erilaisten tapahtumien järjestämispaikka. Syksyllä Hämeenkankaalla liikkujaa miellyttää se, että täällä ei juurikaan ole hirvikärpäsiä. Se johtuu hyvin pitkälti siitä, että tässä Hämeenkankaalla kuitenkin liikkuu väkeä sen verran, että hirvet ei täällä viihdy. Kuninkaanlähde on Kankaanpään tunnetuimpia geologisia nähtävyyksiä. Se liittyy oleellisesti myös alueen kulttuurihistoriaan. Kuninkaanlähde sijaitsee vanhan Sydänkankaantien varrella ja nimensä se on saanut siitä, kun Ruotsin kuningas Adolf Fredrik vuonna 1752 lykähtyi pitämään taukoa tässä lähteen laidalla matkallaan Etelä-Suomesta Pohjoiseen. Kuninkaanlähde on yksi Hämeenkankaan tuottoisimpia lähteitä. Vettä virtaa vuorokaudessa noin 12 000 kuutiometriä. Lähde itsessään sijaitsee yksityisellä maalla, mutta siitä alkunsa saava lähdepuro sijaitsee valtionmaalla. Geologisena ilmiönä lähde on paikka, jossa pohjaveden pinta ylittää maanpinnan. Tässä Hämeenkankaan tapauksessa niin se pohjavesi kertyy tuolta Hämeenkankaalta, joka on parisenkymmentä metriä korkeammalla. Hämeenkankaan huippu siis tästä Kuninkaanlähteeltä katsottuna. Ja sitten se purkautuu pintaan tässä Kuninkaanlähteellä. Kuninkaanlähteen vedet kertyy Hämeenkankaan pohjoisosista. Eli Hämeenkangasta kun lähdetään itää kohti, niin siinä on sitten kalliokynnys, joka estää sen pohjaveden kulkeutumisen sieltä päin. Mutta tuossa pohjoisen suuntaan on kilometritolkulla kertymisaluetta, että sieltä kyllä vettä mahtuu tulemaan ja paljon. Kuninkaanlähteellä kasvaa harvinaista lähdelajistoa, erilaisia sammalia ja
Esimerkiksi keväällä täällä voi nähdä toukokuussa kukkivan kevätlinnun silmän. Purossa on myös elinvoimainen taimenkanto. Lähteestä purkautuvaan vesimäärään nähden, niin tämä lähde itsessään on melko vaatimattoman näköinen. Mitään pulppuavaa pulputusta tuolta pohjalta ei näy, mutta veden pinnassa näkyy kyllä tuommoinen väreily, joka kertoo siitä, että sieltä tulee tuolta pohjasta vettä varsin paljon tuohon pintaan. Maisemiltaan tämä Kuninkaan lähde on yksi Geopark-alueen kiehtovimmista jämin lähteiden ohella. Tämä vesimäärä, mikä tuolta maan sisästä tulee, niin tämä on kerrassaan valtava, ja tämä metsässä virtaava puro, niin tämä on kerrassaan viehkeän näköinen. Kuninkaan lähteelle on rakennettu jonkun verran kulkua helpottavia rakenteita, mutta kuten kuvasta näkyy, niin osa niistä on jo parhaat päivänsä nähnyt. Täällä käy paljon ihmisiä. Tässä on hotelli tuossa aivan Kuninkaanlähteen vieressä, ja tuossa tien toisella puolella niin siinä on sitten Kuninkaanlähteen karavaanialue. Ja siellä käy 1000 määrin väkeä vuodessa. Nyt ollaan Iso-Keitaalla. Se on toinen Kankaanpään 2 suokohteesta. Iso-Keidas ja Vihreäperänkeidas molemmat ovat Hämeenkankaan kylkeen syntyneitä lievessoita. Eli tämän harjumuodostuman rinteiden alaosiin syntyneitä soita, jotka saa merkittävän osan vesistään juurikin tuolta Hämeenkankaalta. Osa vesistä tulee pintavaluntana, osa taas tulee pohjaveden kautta. Eli näiltä soilta löytyy merkkejä pohjaveden vaikutuksesta, muun muassa lähteitä tai tihkupintoja. Tämä Iso-Keidas on Kankaanpään lähisuo. Tästä vierestä kulkee Pirkan ura, ja jos tuolta Viidentien-risteyksestä päin lähtee esimerkiksi Matolaavulle kulkemaan, niin se polku kulkee tätä Iso-Keitaan viertä noin 2 kilometrin matkan. Nimensä mukaisesti Iso-Keidas on keidassuo. Keidassuot on kohosoita, eli niiden keskiosan maanpinta on korkeammalla kuin niiden reuna. Tämä näyttäytyy keidassoilla hyvinkin karuna luontona, eli kaikki ravinteet ja vesi, mikä tänne suon keskustaan tulee, niin se tulee taivaalta. Ympäristöstä saapuvat vedet, niin ne yleensä jää tuohon suon laitaan. Tämän vuoksi keidassuoden reunaosat on usein märempiä kuin niiden keskusta. Keidassoiden pintarakenteessa toistuu kermit ja kuljut. Kermit on näitä tämmöisiä kuivempia pinnanmuotoja, missä kasvaa puuta, ja kuljut on taas tämmöisiä vähän matalampia kohtia, missä kasvaa etupäässä erilaisia saroja ja sammalta. Tässä nyt tällä hetkellä seison tämmöisessä pienessä kuljussa, ja tuossa takana nousee pieni kermi. Nämä kermit on perinteisesti ollut semmoinen helppo reitti suon keskustaan. Eli moni marjastaja, kun lähtee suuren suon keskelle, niin keidassuolla se seurailee kermejä ja pääsee sitä kautta kulkemaan kuivin jaloin suon keskustaan asti. Iso-Keitaan opastemateriaalit löytyy virtuaalisesti osoitteesta lauhanvuoriregion.fi. Verkko-opastemateriaaleihin on lisäksi tulossa QR-linkkejä maastoon. Täällä Iso-Keitaalla itsessään ei ole polkurakenteita, mutta tämä on verraten helppokulkuinen suo, jotenka kumisaappaat jalassa tuosta kankaalta on hyvin helppo lähteä kuljeksimaan tähän suolle. Tähän Iso-Keitaalle on Viidentien-risteyksestä matkaa noin 800 metriä ja Matolaavulta alle 100 metriä. Nyt ollaan Vihreäperänkeitaalla, se on Kankaanpään toinen suokohde. Iso-Keitaan tapaan Vihreäperänkeidas on Hämeenkankaan liepeeseen syntynyt suoalue. Nämä Kankaanpään suokohteet, niin nämä edustaa tätä Hämeenkankaan muinaista maisemaa, eli ennen kuin ihminen saapui tänne alueelle, niin Hämeenkangasta reunusti tämmöiset laajat suoalueet, oikeastaan koko matkalta Niinisalosta tuonne Kaakkoa kohti. Nyt suurin osa näistä suoalueista niin ne on ojitettu metsätalouden tarpeisiin. Ja tässä Vihreäperänkeitaalla on ollut aluetta myöskin turvetuotannossa, mutta
suuri osa viherperänkeitästä on edelleen luonnontilainen. Tämä on soidensuojelualue ja viherperänkeidas kuuluu myös niihin kohteisiin, jossa ei ole pitkospuureittejä, mutta suoalueen laitaa pitkin kulkee kaksikin Hämeenkankaan ulkoilureiteistä, eli ratsastusreitti ja maisemalatu. Ja viherperän keitaan yläpuolella tuolla kankaalla, niin siellä on viherän laavu tuossa ihan 200 metrin päässä tästä suon laidasta. Eli periaatteessa näitä reittejä pitkin pääsee näkemään maisemia tänne suoalueelle. Tämä Hämeenkangas nousee tässä viherperän keitaan kohdalla huomattavasti korkeammalle kuin tämä itse keidas, joten tästä näkyy tuolta kankaalta tosi hienoja maisemia tähän viherperän keitaalle, mutta myöskin tuonne Jämin suuntaan, eli tuo Soidinharju erottuu sitten oikeasta suunnasta katsottaessa, niin erottuu tuolla horisontissa tuommoisena tunturimaisena huippuna tuolla sitten. Isokeitaan tapaan viherperän keidas soveltuu tämmöiseen omatoimiseen retkeilyyn ja marjastamiseen ja ulkona liikkumiseen, eli kumisaappaat jalkaan ja maastoon. Tämä on kohtuullisen helppokulkuinen suo, vaikka tuossa on aika avariakin paikkoja ja märkiäkin kohtia. Viherperän keidas on siis keidassuo ja se on syntynyt kanssa tähän Hämeenkankaan laitaan. Tuolta Hämeenkankaasta purkautuu pohjavesiä tähän suoalueelle, mikä ruokkii sitten tämän suon vesitaloutta. Samoin nämä pintavedet, mitkä tulee Hämeenkankaalta, niin valuvat tänne suoalueelle. Tämä on niin sanotusti eksentrinen, eli sellainen keidassuo, jonka korkein kohta on suon laidassa eikä sen keskellä. Viettokeidas niin sanotusti. Ja tässä kohti se korkein kohta tässä suolla, niin se on itse asiassa tuolla horisontissa näkyvän harjanteen etupuolella. Tämä viherperän keidas on tämän geopark-alueen eteläosan avarimpia ja suurimpia suoalueita. Maisemiltaan tämä on kyllä ehdottomasti yksi geopark-alueen kärkikohteita. Viherperäkeidas on opastettu myös virtuaalisesti, eli tätä kohdetta koskevat opastusaineistot löytyy netistä www.lauhanvuoriregion.fi. Näihin opastusmateriaaleihin on tulossa myös QR-linkitys maastoon. Näiden edellä esiteltyjen geokohteiden lisäksi Kankaanpää tulee saamaan 2021 vuoden alusta 5. geokohteen eli Honkajoen huidan keidas, joka on yksi tämän alueen hienoimpia suokohteita. Niin kun Honkajoki liittyy Kankaanpäähän, niin huidan keitaasta tulee myöskin sitten suoteemainen geokohde Kankaanpäällä. Sinällään nämä keidassuot, niin ne on hyvin oleellinen osa pohjois-satakuntalaista luontoa, ja Pohjois-Satakunta on alueena semmoinen, että täällä on olemassa semmoinen keidassoiden kehityssarja tuolta rannikolta sisämaahan asti. Ja siellä on eri kehityksen vaiheissa olevia keidassoita edustettuna sitten tässä niin kuin läpi tämän alueen. Nuorimmat niistä on muutamia tuhansia vuosia vanhoja, eli ihan rannikolla asti geopark-alue ei yllä. Mutta vanhimmat suot, niin ne on lähes 10 000 vuotta vanhoja tuolla idän suunnalla sitten Kihniön maisemissa. Ja se näkyy tietysti niiden soiden sitten esimerkiksi turvekerroksen paksuudessa, että ohuempia soita on tuolla rannikolla ja paksumpia sitten sisämaassa. Näiden nyt esiteltyjen geokohteiden lisäksi geoparkkiin kuuluu myös paljon muita kohteita, eli on kulttuurikohteita ja luontokohteita. Kulttuurikohteena muun muassa Kankaanpäässä merkittäviä on esimerkiksi Viihtelijärven kulttuurimaisema. Se on valtakunnallisesti arvokas maisema-alue. Ja esimerkiksi kaupungin keskustassa hyvin näkyvä Kankaanpään taidekehä, jonka teoksistakin aika moni linkittyy geologiaan. Eli siellä on vähintäänkin käytetty materiaalina sitten graniittia tai jotain muuta kivilajia tai sijoitettu niitä
taideteoksia semmoisiin paikkoihin, missä se taide ja luonto kohtaa. Tässä olivat Kankaanpään geokohteet ja geoparkin kuulumiset tällä kertaa. Kiitos mielenkiinnosta ja nähdään. Ja hyvää hörhiäisviikkoa.